Jep. Huomio. En tiedä kuuluuko tässä mitään, kuulunee tai ei. No joka tapauksessa nyt on elokuun 3. päivä ja olen menossa tässä Haapaniemeä kunnostamaan. En yhtään tiedä mitä sillä odottaa. Haapaniemi nostettiin eilen telakalle ja sehän on tässä videokaseetillakin filmattuna tämä telakolle nosto niin pitkälle kuin pattereita riitti. Eli toisin sanoen tämä ladattava akku lopahti tässä kesken kaiken. Tässä olen palailemassa sitten Äänekoskelta. Kello on 7.35. 9 markan 90 pennin digitaalikello on nimittäin. Ja se on aina suhteellisen oikeassa. No joo. Siellä tuli 10 tuntia pakerrettua. Minä olin siellä noin hieman ennen 9 aamulla ja Kärpänen tuulilasissa. No, hieman ennen 9 aamulla ja lähdin tuossa 7 jälkeen illalla sieltä pois. Että reilu 10 tuntia ja matkat mukaan luettuna, niin tähän menee tuonne lähelle 12 tuntia. Joten kyllähän se tuntuu ihan työltä. Aivan toisella tavalla kuin tuo konttorissa istuskeleminen ja ajan kuluttaminen ja elämän hukkaan heittäminen. Kyllä tuo on paljon mukavampaa toisaalta tommonen puuhailu. Tuntee, että todella tekee jotain.